Se on alle 3 viikkoa lähtö. Auto tuli eilen takaisin korjaamolta viaselvityksestä ja vika on nyt selvillä. Palataan siihen, kun mä saan osat. Mutta nyt jatketaan sähköhommia. Joo, eli sähkötöitä jatketaan. No niin, vedin toi maajohdo. Niin kuin näkyy, että nyt näitä maajohtoja rupeaa tässä olemaan niin kuin ihan sillä riittävästi. Jos ne olisi jossain kohtaa vähän suunnitellut, niin olisi voinut tehdä yhdellä liittimellä tai muutamalla liittimellä, mutta nyt siellä on 3 liitintä. No, ehkä sieltä olisi 1 vähemmän. Nyt mulla on tuossa valmisteltu toi aurinkopaneelien kaapeli, mutta nythän mun tarvii sitten tietää, että kumpi on plussa ja kumpi on miinus. No niin, eli sininen on nyt plussa. Ja tuossa menee helposti harhaan, kun sähän kytket siihen. Tuossa sinisessä johdossahan on nyt miinus liitin, mutta kun se on siellä aurinkopaneelin puolella se, mikä kertoo se, että kumpi on kumpi liitin. Eli se vähän niin kuin kääntyy siinä liittimien tiedoissa. Itse olen yhden kerran se virheen jo tehnyt, mutta senhän pystyy varmistamaan myös näin, että tuosta varovaisesti, noin. Eli se näyttää nyt 21 ja 8. Ja niin kuin huomasitte, tai en kerro vielä, onpa jännää. Tästähän tulee miinusmerkkinen nyt. Niin, nyt se näyttää miinus 21 ja 8. Ja sillä sen pystyy katsoa, että miten päin ne nyt siellä on. Niin ei tarvi välttämättä kiivetä sinne katolle. Jos olet esimerkiksi laittanut navetan katolle aurinkosähköjärjestelmä ja ihmettelet, että miksi et saa virtaa, jolla ei ole saattanut niin käydä. No niin, olisi ollut kiva ottaa videon, kun kytken tähän virrat päälle, mutta kaikki kävi niin varoittamatta, että ei tästä nyt kerjennyt. No niin, en mä nyt tähän alkuun osannut muuta kuin valita tämän patterit, eli akkutyypin tänne. Sitten on vähän valaisimia käyty hakemassa. Kaksi erilaista valaisinta, eli nämä tulis tonne noihin johtoihin. Eli sitten ne toimii niin kuin lukuvalona. Aika vähän tulee kyllä luettua. Sitten nämä 2. Eli toinen tulee tuon vaatekaappiin ja toinen tulisi sitten tohon noin. Se tulisi niin kuin toho keittiövalaisimeksi. Sellaiset pois asennella. Se olikin haueleuvat valmiina, niin testataan ennen kuin asennetaan, että nämä toimii. Tämähän toimii ainakin. Siellä on tuo keittiövalaisin paikalla. Nyt on vaan ongelma, että miten mä ratkaisen tämä kytkime ja nämä johdot. Tää oli vähän sen näköinen, että tää on entinen, jos tämä menee avaamaan, että saa lyhennettyä tätä johtoa, että se saisi niinku ihan tohon noin nätisti ja sitten saisi vielä tehtyä reijän tuolta noin ja se johdon piiloo tuolta takaa. Tämän toisen puolen mä laitoin kiinni. Se meni niinku kohtuudella. Mut sitten taas täällä tullaan probleemiin, kun mä käytin tollasia liittimiä. No se on ihan sama mitä liittimiä mä olisin käyttänyt, mutta nämä on tämmösiä näin, missä on kutistesukka ja liitin niinku samassa. Eli ihan tällaisia. Sitten tyrkätään johdot sisään ja sitten puristetaan ja lämmitetään sukkakin. Niin se mikä probleema tässä tulee, niin on porannut niin pienet reijät tänne, että eihän nää mahdu menemään tuosta reijästä tonne noin. Ja täällähän ei ole pohjassa niin kuin johdoille mitään tilaa, että kaikki johdot pitää mennä tonne rakenteisiin. Täytyy jotenkin avartaa tota reikää, mutta kun on jo johdot tässä kiinni, niin voi olla, että joutuu katkomaan vielä. No niin, sain ratkaistua. Jyräytin vaan ihan viereen 13 millireijän ja repisin sen johdon siihen, niin sitten sen sai nätisti pistettyä sieltä. Ne on nyt paikalla. No niin, on sähköä rakenneltu. No sähköä rakennellaan kyllä edelleenkin, mutta tehdään vähän LVI-hommia. Eli siinä olisi toi vesipumppu.
En muistanut muuten tehdä unboxing-video siitä. Siinä olisi se, missäkään on hana. Se on tuolla. Oho, sieltä tuli yllätyssormi. Niin kuin huomaatte, mulla on uusi hana. Mä ihan puhtaasti paskoin sen ekan hanaa. Noin. Nyt on sitten uusi. Jaha, tää ei muuten tohon läpi. Täällä on varmaan jossain jotain palasia, millä mä saan toi istumaan tohon. Tsekataan tämmöset nyt eka. Joo, kyllä siihen löytyy palaset, että toi läpivien, niin saa tohon kunnollis, mut tarvii vähän apukäsiä. Mä saan sen kiinni. Hetken aikaa tässä arposin, että mikä tiiviste nyt menee mihinkin, kun kiristin toi ja mä otin siis oven pois, niin mä pääsen tässä yksinään touhumaan. Toi on kireä, mut se jää tollain noin. Mut mä olin pistänyt tohon noin. Tää on tämmönen läpivientitiiviste, mikä tulee tähän näin. Noin. Ja sitten tämä tulee tuohon. Ja tämä tonne alle. Mut mä olin pistänyt siihen väliin vielä tällaisen näin. Sehän tulee tonne väliin, niin sit se korottaa ja tiivistää toinen. Joo, ei se. Tätä tiivistettä mä en nyt laittanut mihinkään. Tuolla ehkä näkyykin. Noi, tossa näkyy, että siinä on tommonen tiiviste. No niin, sitten tullaan siinä tilanteessa, että tarvis vesipumppu, hana ja sähköt kytkee yhteen. Millais nää nyt meneekään. Noin, nyt mä sain pumpun kytkettyä. Siellä mulla on hana. Niin. Noin, se pelittää. Ja tästähän nyt on pumpulta menee virrat myös tuohon valaistukseen. Tossa nyt menee vielä lenkillä, mutta tonne se menee, niin sen mä nyt vielä pistin on hauelle. Niin sinne saa nyt vaatekaapin valot. Siinä olisi jääkaapi ylimääräinen virtapiuha. Siellä oli tommonen sulakerasia, mikä on tuossa johdoskiinessä, mutta mä käytän omaani tuolta. Eli mullahan on nyt jääkaappi paikalla. Kokeillaan lähteä käymään. Mulla ei oo 15 amperia. Pistetään 10. Katsotaan millä käy. Totuuden hetki. Kah! On täällä valokin. Huomenna jatkuu asennukset, mutta sain mä nyt jonkun verran tänään aikaisin. Köökin valo on vähintäänkin riittävä. Lukuvalotkin väittäisin, että riittää. Ai että. Pois lukien se, että se on ihan päin vittuun tehty. Niin valo riittää kyllä. Jaha, uusi päivä, samat hommat silti. Oli tuossa eilen illalla, kun kävi kuvailemassa vielä noita valaisimia, niin huomasin siinä sitten, että oli tuo jääkaappi sammunut ja piti oikein kaivaa toi manuska, että mittailin siinä, että virtaa kyllä tulee, mutta pimeänä on, ei edes valo syty, mutta siellä on, kaivetaan se oikein tuolta noin, tossa se on, täällä on tämmönen äly, että se ottaa sieltä virrat pois, kun akujännite laskee. Tuossa on low, medium, high vaihtoehdot, mitkä saa ohjelmoitua ja tehdasasetuksena on toi high. Eli se ottaa sieltä virrat pois, niin muutetaan se nyt toi tuohon low-tilaan, niin pysyy jääkaappi päällä. Toki sen ei nyt tarvii toistaiseksi siellä päässä sinällään ollakaan, kunhan nyt oli testinen vuoksi. Sitten mä kävin vähän tekemässä hankintoja.
Mä ostin kulmarautaa, pohjamaaliin. Ne tulisi tuohon, täytyy rakennella akkuteliine tuolle hupiakulle. Sitten mä ostin pari tuommoista katkaisijaa niin siihen vaatehuoneen ja keittiön valoille. Sitten siipimuttereita, että mä saan sen sähköboksin kannen siihen paikalle. Sitten tuommoisen halvimman mahdollisemman sulakerasia ja siihen sulakkeet. Vähän kaapelikenkiä, kun pistää vielä sille starttiakulle siitä mun säätimestä. Yksi piuha. Sitten napasuojat. Sitten setti noit posliinisulakkeita ja jos tulee virpojia. Kyllä se nyt onkin sittenkin niin, että mulla on täällä huono liitos. Tässä näin. Mä tätä vääntelen. No niin, tietysti kun ottaa video, niin se ei toimi. No, äsken mä tätä vääntelin tässä näin, niin tänne tuli virrat. Ja joka tapauksessa tähän johtojen päähän saakka pitää tulla virrat. Ja tuossa jääkaapissa se äly oli, mikä sitä jännitettä seuraa. No niin, nyt on taas virtaa laitteessa. Se oli se plusliitin, missä oli huono liitos. Ja mähän käytin siis näitä siihen liitoksen tekemiseen, mitä mä nyt käytin itse asiassa aika monessakin paikassa. Niin tuossa kohtaa se oli sitten mennyt vituiksi. Vaihdetaan nyt nuo asetukset tuohon. Eli menee pois päältä vasta 8,5 voltissa.